Hyvää sunnuntailtaa, tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen Pasilan legendaariselta kakkostudiolta. Kuusankoskelainen vaatesuunnittelija Elina Vättö on löytänyt yhteyden japanilaisten kanssa. Tekstiilisuunnittelukilpailun voitto poiki yhteistyösopimukset kahden firman kanssa nousevan auringon maassa. Japanin televisiossa Elina on nähty ja tänään esitellään hänet suomalaisille. Sitten takaisin tähän tietoisuuteen. Muotisuunnittelija Elina Vättö tunnetaan ehkä paremmin Japanissa kuin Suomessa. 3 vuotta sitten hän osallistui tekstiilisuunnittelukilpailuun, joka voitto siis poiki sopimuksia japanilaisten yritysten kanssa. Tervetuloa Elina Vättö. Terve. Terve. Moro. Terve. Moi. Moi. Sä oot nyt ensimmäistä kertaa Suomessa telkkarissa haastattelussa, mutta Japanissa sä oot melkein jo konkari. Joo. Minkälaisissa ohjelmissa sä oot esiintynyt siellä? Mä oon ollut siellä sellaisessa sellainen tietovisailun tapainen ohjelma, että siinä just toi ihmisiä pöydän ääressä ja kysytte, että mikä saa tämän Elina Vätön ja Mikon nauramaan. Niin siinä lopussa ne ei arvannut sitä, että se on niin vaikea, niin lopussa kerrottiin, että joo, että he harjoittelivat dieettiä, eikä dietti. Mutta siis se ei ole nyt se syy, vaan se on se syy oikeastaan, minkä takia sä oot täällä, on tuossa sun kaulassasi. Joo, tää on yksi niistä. Eli mä olin siellä Kitasio-parassa silloin 2013, niin olin siellä suunnittelukilpailussa, johon osallistui 60 eri japanilaista paikallista sekä ympäri maata suunnittelijaa. Ja mä suunnittelin ammattikoulun jälkeen aina ohjalla sitten syksystä sinne kevääseen ja keväällä kävin siellä ja kokouksessa pöydän ääressä ne valitti, että tämä otetaan. Mikä siitä teki voittavan teoksen tuomareiden mielestä? Tuomareit, mitä ne kertoi siellä, mä en muista taas nimiä, mutta se rouva kertoi, että se tuo sellaisen pehmeän lämpöisen tunnelman ja sitten mä osaan käyttää, se sanoi, että Elina osaa käyttää väriä niin, mitä japanilaiset ei osaa käyttää. Oho. Että mun oma värimaailma on ihan erilainen kuin sitten siellä päin ajatellen. Eli miten se sitten poikkeaa siis? He sanovat, että heille tulee mieleen muumi aika paljon. Sitten minä ajattelin, että no voihan se niinkin ajatella. Mutta jos katsotaan tämmöistä takkia, joka sä oot tuonut meille tänne tullessasi, niin se on kangas on sun tekemääsi, suunnittelemaasi, eli mikä tästä tekee erityisen ja mitä varten tämä takki on tehty? Samaan aikaan kun mä suunnittelin jo tätä huivia kravattia, joka mulla on täällä, ja just muistin, mä katsoin, että sulla ei ollut kravattia kaulas, niin ole hyvä, tässä Ai, sulle mahtavaa, kravatti. Kiitoksia. Mä pidän tätä pyhäpäivinä. Joo, kiitos. Mutta nämä on siis uniikki kappaleita, eli on sä et jo. ole vielä niin kuin varsinaisesti lähtenyt tätä tuotantoon näitä viemään mitään näistä. Ei ole, ne on ollut siellä siellä oli 60-vuotisjuhlat, niin ne käytti siellä kaikki miehet toi kravatti ja naiset toi huivi ja sitten toi takki, mikä tuolla on, niin soi siellä Tokiossa päin, kun sieltä joka kunnasta lähti ihmiset heiluttamaan lippua, sekin on tuolla, jos sä haluat nähdä. Ja sitten mulla on oli siellä niillä ihmisillä oli takki päällä, ne edusti sitä omaa kaupunkiaan siellä. Eli tämä on siis jonkinnäköinen... Kitasioparan kaupungin edustama takki, happitakki. Happitakki, mitä se tarkoittaa? Happi on Japani, niin se on niin kuin juhlatakki. No sit sulla on päälläs myös vähän toisen näköinen itse suunnittelemasi mekko. Joo, mikäs sen tarina on? Tämän tarina on vähän niin kuin mä ajattelin kahvelattee. Eli se värittua. Ja tässä on ihan, mä tiedän, että mun opettaja Sirpa katsoo tätä, niin tää on hyvin tehty, että se voi nyt sieltä toiseen puolelle telkkaria ajatella, että ei tarvitse hävettää. Että hyvin on opettanut kyllä ompelemaan, mutta mulla on kyllä oma tyyli siinä, että en mä mene ihan niiden oikeiden tapojen mukaan. No mutta kysymys tietysti tässä tapauksessa kuuluu se, että miten ihmeessä sä keksit Japaniin lähteä kisaamaan? Joo, se sanoin, niin kun mä lähdin sinne päin myös viettämään niin jouluna suomalaisen joulupukin kanssa, auttamaan lapsia, pitämään hauskaa, että olen Suomesta päin. Niin silloin käytiin myös Kitasio-paras koulussa lastentarhoissa viemässä sinne iloa lapsille tanssimassa ja joulupukki jako lahjoja. Niin silloin se tuli siinä samaan ilmi, että hän on myös suunnittelija. Ja sitten se alkoi siitä, että hei on tällainen kilpailu, että osallistuu. Niin sitten mä siinä olen.
Mutta sä oot käynyt Japanissa siis jo kaiken kaikkiaan 7 kertaa ja sä oot jotenkin niin kuin harrastanut sitä myös ihan pienestä pitäen, Japania ylipäätänsä. Joo, mä oon pieneen ihan alle tarhaikäiseen kattelin sellaista, mummilla oli sellainen jättiläisen kokoisia niitä maailmankirjoja, missä on joka maailmasta joku löppi. Niin siellä oli sitten Japani ja siellä on vieläkin tällä hetkellä se A4, missä mä harjoittelen niitä katakanoja, hirakanoja kirjoitettu. Niin vieläkin se on ihan pienestä pitäen varmaan VHSista alkanut lähteä ja siinä kirjasta. Ja siis anime-harrastaminen on tässä tullut myös sitten käsittääkseni mukaan vahvasti. Joo, se alkoi silloin, oliko se 2008, oli sellainen kuin cosplay, mutta nyt kun mulla on enemmän tätä mun työtä tässä, niin se jäi silloin 3 vuotta sitten vähän jälkeen ja mulla on ollut tässä niin paljon kiire tässä mun suunnittelussa, niin se oli silloin nuoruuden, lapsuuden harrastus. Mutta sä oot kielenkin myös opiskellut, ainakin jollakin tasolla sitä haldaat. Miten se tapahtui? No, mä menin nyt sinne tuossa tämän vuoden huhtikuussa, niin olin siellä sen 5 vuotta ja mä täyspäiväisesti mä olin siellä sellaisessa kuin Tara Akatemia piirustuskoulussa. Siellä mä olin siellä piirustuskoulussa myös opiskelemassa. Yritin opiskella sitä japanilaista, mutta sieltä tuli aika paljon sitten tietotekniikkaa. Niin sitten mä olin koulun jälkeen myös japanin kielikurssilla joka päivä Miko opettajan kanssa opiskelemassa. Tämä on mielenkiintoista, koska tässähän tulee siis nyt semmoinen kangas, joka tässä matkan varrella tuli tutuksi, siis Oshima Tsumugi. Oshima Tsumugi, joo. Ja mistä siinä on kysymys? Se on kun koko maailmassa on 3 suurinta kankaan sellaista perinteistä tekijää, niin on se ranskalainen köhlymi, mä en oikein sitä osaa sanoa. Gobelin. Just se. Ja sitten persialainen matto. Aivan, ja japanilainen Oshima Tsumugi. Mitä tästä kankaasta tehdään siellä? Siellä kimonoja aika paljon, mutta mä olen ensimmäinen ulkomaalainen suunnittelija heillä. Ja ne haluaa nuorille, niin mä autan myös siinä, että mä suunnittelen nuoria ja mun suunnitteluhaarukka on just nuorista sinne 40 asti about. Ja eikö sulla nyt ole tässä sitä kangasta nyt sitten mukana myös, eli tässä laukussa? Joo, tässä laukussa on tässä edessä nämä tällaiset haalean harmahtavan väriset. Minä on sitä Oshima Tsukumin kangasta. Tässä sisemmälläkin näkyy vähän. Se on silkkiä. Se on silkkiä siis. Joo. Ja onko tämän tekemiseen liittyy siihen joku, se on käsityötä? On käsityötä. Mä kattelin, siellä oli paljon, mä kävin siellä tehtaan, niin siellä on ne mummot, niillä on sellaiset isot puut, missä ne tälleen tekee sitä. Kangaspuut. Joo. Ja ne värjää tämän luonnonmateriaalin mudalla, puulla. ne tekee sen, niin kuin mitä ne on 1800 vai minne päin se oli, niin sieltä vanhoilta tavoilta nykypäivään asti. Onhan niin tietokoneet, joilla ne tekee myös suunnittelua, mutta sitten ne tekee niin vanhoja tavoilla. Onko sulla käsitystä, kuinka paljon tämmöisen kankaan metrihinta on? Onhan ne siellä sen sanonut, mutta sitten on muut mennyt vähän ohi, kun numerot on niin sellaisia suuria, niin ei niitä ymmärrä oikein. Mutta sanotaan näin, että kallista on. Kallista on, näin voi sanoa. Mutta sitten toinen juttu on se, että sulla on tämmöinen Kaka Yuse-yritys, joka silkkimaalauksiin erikoistuu. Se tekee jo sellaisia kukkasia ja se on samantyyppinen kuin se Oshima Tsukumi, mutta ne on siitä ihan erilaisia. Että se Kaka Yuseninkaan mulla on myös tässä niin kuin työssä alla, mutta nyt tuli se Oshima Tsukumi ensimmäisen, niin mä nyt sitä enemmän pyöritän, että kaikki pyörii mukana. Eli mitä nyt tällä hetkellä esimerkiksi nyt ne odottaa sinulta saavansa nämä firmat? Suunnittelua, eikä vaatesuunnittelua. Onko tarkoitus, että sä teet sitä Kuusankoskelta vai pitääkö sun mennä sinne? Kyllä mun pitää siellä käydä välillä vähän keskustelemaan asiakkaiden kanssa tapaamassa. Ja kyllä mä aika paljon kotona käsin, että siellä kissan kanssa ja mummuja käyn muikkailemassa ja iskää auttelemassa, että Suomen kotiluonnostahan se idea tulee. Niin täällä. Minkälaisia ne asiakkaat on, ketä tapaat? Siis onko ne jotakin tukkureita tai yksityishenkilöitä? Yksityishenkilöitä aika paljon. Ollut mitä tässä nyt on kuullut ja nyt on tullut lisää, niin pitäisi mennä taas tapailemaan. Joko sä elät tällä työllä? Ei, vielä ruokapalkalla. Ruokapalkalla? Joo. Okei. No nyt sitten epäilemättä suunnitelmat ovat
siellä? Eli siis varmaan alat suunnitella enemmän heille kuin meille. No kyllä mä sinne päin aika paljon, mutta kyllä mulla on aika paljon myös ajateltu niin tänne Suomeenkin päin, että mä oon nyt siellä ollut hyvin paljon sanoen esillä, että sit kun se alkaa lähteä, niin kyllä mä täällä Euroopassakin päin on. Ja nyt seuraava työ, johon aiot tarttua suunnittelun alalla on mikä? Joko sulla on asiakas tiedossa? On asiakkaita tiedossa ja sitten varmaan se on se uusi Matsukumi, että sitä saa ensin pyöritetty, koska se on sille iso homma. Et se varmaan. Hyvä. Se jäädään näitä odottelemaan tuloksia lisää Japanista ja terveisiä vaan Japanin telkkariin, kun seuraavan kerran sinne menet. Mä tiedän, että sieltä päin katsoo tätä. Okei, terveisiä vaan. Tähän loppuun kuunnellaan musiikkia niin kuin aina. Ja Elinalla toiveena olisi Paula Koivunen, Tummat silmät, ruskea tukka. Ernillä on Kieran Gold ja Einarilla